Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään on 5. tammikuuta, kello on ollessa 16.28. Ja tää on nyt niinku virallisesti tän vuoden ensimmäinen video, mitä mä lähden työstämään. Uudesta vuodesta on selvitty, siinä vietettiin kaveriporukalla semmonen keskiverto rauhallinen vuodenvaihe. Ja nyt on palattu takaisin tänne tallille ja nyt olisi tarkoitus aloittaa PV-projekti. Siitä on semmonen puolisentoista vuotta ympäripyöreästi, kun toi vehje viime kerran projektoitiin. Se oli muistaakseni siinä 2021 kesän loppupuolella. Ja koneremontista on sitten aika lailla niinku 2 vuotta aikaa. Ja sen kyllä huomaa, että toi alkaa olemaan kyllä aika loppuun vedetty toi koko vehje, että siinä vähän niinku joka paikassa alkaa olemaan pikkuhiljaa jonkunnäköistä välystä. Niin nyt on niinku korkea aika lähteä projektoimaan tota vehjettä ja alkaa työstämään sitä ensi kautta varten sitten oikein kunnolla niinku tikkiin. Se nyt pitäisi ihan aluksi purkaa atomeiksi ja sen jälkeen sitä nyt huomaa sitten, että mitä kaikkea sille täytyy tehdä. Ja kaiken kattava koneen remontti siihen täytyy ainakin tehdä. Mä oon muutenkin semmoista pikku modausuudistusjuttua tohon visioinut, mutta niistä mahdollisesti lisää sitten myöhemmin, kun aletaan päästä siihen vaiheeseen. Mutta lähdetään nyt purkaan tuota vehjettä ja katsotaan, että minkä näköisiä yllätyksiä sieltä oikein löytyy. Uuteen maaliin tää vehje kyllä varmaan täytyy kanssa vetää, siellä alkaa olla aika lohomunen joka puolelta. Siellä on aika paljon, jos jonkun moista osumaa joka puolella, mutta kyllä mä väittäisin, että siitä vielä hyvä peli tulee ensi vuotta varten. Joo, eikä siinä sen ihmeempiä. Lähdetään repiin tuota palasiksi ja katsotaan kauan siinä nokka tuhisee. Kello on ollessa tällä hetkellä 16.40. Joskus silloin parhaina aikoina se on 45 minuuttiin purkaantunut, mutta jotenkin nyt ei välttämättä ihan niin tiukkaa urakkatahtifiilistä ole, mutta katsotaan.
17.24 eli 17.25 eli 45 minuuttia aika lailla tasana. Tai no. Nyt ei ihan kuitenkaan puhas 45 minuutin suoritus ollut, koska vannelautaset on vielä kasassa kummakki ja toi keula. Täytyy nyt seuraavaksi vielä tosiaan purkaa noi vannelautaset, repien noi klempat irti kummastakin. Ja sitten täytyy tää keula vielä tulittaa auki. Tässä on tapahtunut semmonen ikävä takaisku tän keulan suhteen, että tää reikä tässä T-palassa on karvan verran päässyt mulkkaamaan, niin tää tappi ei pidä ihan täysin tota liukuputkea kohdallaan, kun koittaa avata tätä, niin se täytyy pamauttaa pulttipyssyllä auki. Mä en tiedä, saiskohan sitä jotenkin korjattua. Toi reikä on vähän semmonen soikeen mallinen. Se kyllä periaatteessa, kun sen saa siihen kireelle, niin se toimii, mutta sitten kun se pitäisi avata kautta kiristää, niin se ei ole ihan ihanteellinen. Tässähän on nyt siis semmoinen juttu, että tästä vehkeestä pitäisi rakentaa messumopo. Tää pitäisi viedä kuukauden päästä niin MP-messuille. Sieltä soitettiin meikäläiselle, että tuokko tän PV sinne näytille. Ja tää nyt ei oo niinku näyttelyyn tulossa siihen viralliseen, mikä siellä on, vaan tää on tulossa niinku muuten vaan sinne johonkin lavan nurkalle pällisteltäväksi. Stuntti käyttöön tää vehe on tulossa, niin mä en tätä ihan niin viimeisen päälle kyllä puunalle kuntoon, mitä periaatteessa näyttelyvehkeet on, mutta sillä lailla, että nyt suurin piirtein semmonen yleissiisti tästä vehkeestä tulis ja maalit olis kunnossa ja kaikki nyt olis suurin piirtein siistiä. Koska ensi kesänä tää vehe tulee kuitenkin todennäköisesti aika pilalle poljettua, niin ei sinänsä kiinnosta puunalla tätä ihan hiton viimeisen päälle. Mutta semmonen perussiisti plussa, kun tästä tulis, niin se riittänee. Eli semmonen, mikä tää on aikaisemminkin ollut. Että parannettavan varaa olis, mutta kuitenkin sillä yleisilmeltään hyvin siisti. Mutta täytyy nyt vielä availla noin vannelautaset ja purkaa toi keula ja ihmetellään sen jälkeen vielä vähän lisää. Nyt se alkaa sulleen siinä. Nyt se on kaikin puolin purettu. Mä täräytin noin vannelautaset auki.
toi keula lähti kanssa hienosti auki, kun vähän näytti pulttipyssyä. Ja tuota, nyt sitten seuraavaksi noita palikoita saa lähteä vähän kiilottelemaan ja putsailemaan ja hiomaan ja valmistelee maalausta varten. Ja moottori on täällä pöydällä, se pitää räjäyttää auki. Ja vähän kaiken näköistä muutenkin pikku näprettävää tuossa vehkeessä vielä olisi, mutta täytyy sitä jatkaa huomenna. Nyt alkaa kello näyttää sen verta, että saa mennä unten maille. Ja tää setti alkaisi nyt sitten niin kuin tältä erää olen tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta. Tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava. Menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja tuota kyllä näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei! All of the pressure's gonna drive you crazy, 'cause you rise to the mat.